Tervetuloa. Minun nimeni on Lars Stonbom ja olen tuotepäällikkönä täällä Vaisalassa ja muutaman vuosikymmenen touhunut näiden porareikat mittausten niin kuin ympärillä. Ja tänään siis puhutaan porareikamittauksesta ja uusi teknologia tuo mukanaan näihin. Eli IoT-teknologiat, miten tämä vaikuttaa työskentelytapoihin mahdollistaen sen, että pistemittauksista voidaan siirtyä tämmöiseen trendiseurantatapaiseen niin kuin mittaukseen. Ja mitä aina on läsnä, on tämä, että on normaalia vuorokausivaihtelua varsin lämpötiloissa. Suomen oloissa voi olla joskus aika isoa. No niin, no mites tämä trendimittaus sitten tähän itse asiassa auttaa? No joo, jos siellä on se häiriö päällä juuri silloin, kun olisit tulossa niin kun tekemään sen hetkellisen mittauksen, sehän ei anna oikein hyvää kuvaa siitä, mitä on tapahtumassa. Että nyt halutaan mitata, että onko täällä kaikki kunnossa ja onko täällä liian kosteita. Onko täällä homehtumisvaara? No, siispä mennään sinne kylmäkellariin, avataan ovi, mittaaja tulee sisään. Sitten siellä vähän aikaa poukkoilee, ulkoa tulee lämmintä ja kosteita ilmaa sisään. Ja täällä saadaan niinku hyvin kostea mittauslukema ja lämpötilakin oli aivan liian korkea. Aina kun tehdään näitä mittauksia, on tärkeää, että mittalaite on kalibroitu. Ja vähän voisi kärjistäen sanoa, että kalibroimaton mittaus on arvaus. Eli melkein arvoton. Kiitoksia kaikille.